Näisikö tää 26 korttia? Kaane, kaavi 26. Pidään tämän tonne. No siellä yksi kortti. Mitäs se? Korttaan tästä. 70. Siellä 8, 10. Tämä 10 asti nyt kortteja. Tämä kortti on tässä tapauksessa on kuvakortti on 10, eli siihen ei tarvitse. Elikäs mennäänkö? 9. Olisiko mitenkään mahdollista, että 26 korttia tästä olisi, jos tässä ei ole yhtään kuningasta eikä yhtään pataa. Eikä ristiä. Näypäällä, että se on pata kuningas 20 kortti tästä. Koska tämän jälkeen tulee kuningas. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaata, koota, neeta, liito, kuuta, seeta, kasita, ysitä, 20, kaako, kaane, kaavi, 26. Ei ollut. Joten se on 25. kortti.